Yhdysvaltain presidentti Donald Trump ohpetpsuu.hs.fi hakuhaulla query Donald Trump varmahti tiistaina kalkkunan osana Valkoisen talon kiitospäiväperinteitä. Armahdetun kalkkunan nimi oli Drumstick. Luulenpa, että Drumstick tulee olemaan hyvin onnellinen, Trump sanoi puheessaan. Mukana oli myös toinen kalkkuna, Wishbone, joka sekin sai armahduksen rikoksesta syntyä kalkkunaksi. Mainosteksti jatkuu alla mainos päättyy puheen jälkeen Trump meni tarkastelemaan Drumstickia. Vau, siinä on iso lintu, Trump sanoi ja kysyi sen painoa, joka oli 16 kilogrammaa. Saanko koskea sitä, Trump kysyi seuraavaksi. Tietenkin sai, olen niin ylpeä itsestäni, Trump sanoi ja paijasi lintua. Sosiaalinen media ymmärsi kuitenkin heti, että tässä on yhteys syksyn ajan velloneeseen metoo-keskusteluun ja Trumpin omaan käytökseen. Twitterissä huomautettiin heti, että Trump kysyy ilmeisesti todennäköisemmin suostumusta kosketukseen kalkkunalta kuin naiselta. Toistakymmentä naista syytti Trumpia viime vuoden vaalikampanjan aikana seksuaalisesta ahdistelusta. Trump sanoi vaalikampanjan aikana julkaistu lahtet.ps.hs.filkomaa.20000029245050.html/Hollywood-ohjelman nauhalla, kuinka hän voi tarttua naisia pillusta. Trump puolusteli puheen olleen miesten pukuhuonehuumoria. Tiistaina Trump asettui myös tukemaan republikaanien senaattoriehdokasta Roy Moorea ahtetpsuu.hs.fi hakuhaulla query Roy Moorea pilkku jota kuusi naista syyttää ahdistelusta tai lähentelyyrityksistä ahtetpsuu.hs.fi.com@20000045459267.html kun naiset olivat 1422 VOTIAITA ja Moore yli 30-vuotias apulaissyyttäjä tai syyttäjä Alabama. Massa.